Mitä Mekka on muslimeille, mitä Rooma on katolisille, mitä Jerusalemi on juutalaisille, mitä Amritsar on sikheille, sitä Sabarimala on Etelä-Intian hinduille. Joka vuosi pääosin 2 kuukauden aikana noin 30 miljoonaa pyhiinvaeltajaa vierailee Sabarimalassa. He kiipeävät 5 kilometriä ylös vuoristoista polkua ja nousevat 18 kultaista askelmaa ylös kaikkein pyhimpään, temppeliin, joka on Herra Ayyappan asuinsija. Yksi hinduismin yhden Jumalan lukemattomista kasvoista. Kuitenkin, kun niin monta ihmistä kokoontuu yhteen paikkaan, siellä tulee olemaan jätettä. Ja mikäli paikalla ei ole riittävää jätteiden käsittelyinfrastruktuuria, tuloksena on saastetta. Ja paljon. Jo 10 vuotta sitten tämä ongelma oli selvä. Kokoontuneen ympäristökomitean puheenjohtaja sanoi, vain Jumala voi estää epidemian puhkeamisen pyhiinvaelluskauden aikana Sabarimalassa. 6 vuotta myöhemmin paikallisen itsehallituksen ministeri toisti jätehuollon tarpeen, vakuuttaen, että Sabarimalan ja erinäisten tukialueiden puhdistukseen ja viemäröintiin tarvittava rahoitus ei ikinä tule olemaan ongelma. Eikä pitäisi ollakaan, Sabarimala on yksi Intian rikkaimmista temppeleistä. Sen 2011-2012 pyhiinvaelluskausien tulot on raportoitu olevan noin 1,7 miljardia rupiaa tai 21 miljoonaa euroa. Mutta vaikka Travancore Devasvam-lautakunta, joka vastaanottaa tulot ja hallitsee temppelin raha-asioita, myönsi noin 3 miljoonaa rupiaa joen puhdistukseen, sitä ei yksinkertaisesti vain ikinä tullut tehtyä. Niin kuin sanonta kuuluu, tällaista työtä ei saa rahallakaan tehdyksi. Vuoden 2011 marraskuuhun mennessä tämä pyhä alue oli sietämättömän saastainen. Aikaisempina vuosisatoina tämä ongelma ei ollut niin valtava, koska ennen muovin tuloa melkein kaikki jäte oli lopulta biologisesti hajoavaa ja ajan kanssa palaisi luontoon. Mutta ei enää. Sabarimala oli järkyttävässä tilassa. Oli aika ryhtyä laaja-alaiseen, ällistyttävään syväpuhdistukseen. Mutta jos rahalla ei saa työvoimaa, mikä vaihtoehto sitten on olemassa? Todellakin, jos ajattelet asiaa, kuka ottaisi tällaisen tehtävän vastaan? Kuka kahlaisi jokeen, jonka pohja oli ulosteiden ja mätien vaatteiden peitossa, koska pyhiinvaeltajat uuden puhtautensa symbolina vaihtavat vanhat vaatteensa uusiin? Kuka vetäisi joesta mädän rätin toisensa jälkeen ja hävittäisi nämä, niin että joesta voisi tulla puhdas ja puhdistava? Kuka menisi pelloille, jonne muoviset vesipullot paremman paikan puutteessa ovat vuosien ja vuosien ajan kerääntyneet, ja poimisi jokaisen pullon ja laittaisi ne säkkeihin kierrätystä varten? Kuka ei pelkästään raahaisi ja haravoisi jätettä joen kauan sitten hylätyiltä portailta, mutta myös raaputtaisi sammaleen betoniseiniltä, tuuma tuumalta? Kuka puhdistaisi liian tukkeutuneista viemäreistä ja ojista, ihmisten ja eläinten jätteet vierastalojen sivuilta ja orgaanisen ja muovisen jätteen melkein pystysuorilta rinteiltä? Ja kuka lajittelisi kaiken tämän roskan niin, että vain se jäte, jota ei voida kierrättää, joko poltetaan tai lähetetään kaatopaikalle? Ei, et voisi maksaa ketään tekemään sitä. Et voisi maksaa ketään tekemään sitä. Mutta voisit pyytää Amman avuksi. Kun Keralan hallitus ja Travancore Devasvamin lautakunta pyysi Ammaa laittamaan lapsensa liikkeelle, hänen vastauksensa oli kuuluva kyllä. Ja kun Amma pyysi lapsiaan, valvojia, asramin asukkaita, opiskelijoita, professoreita, hoitajia, ulkomaalaisia, he myös vastasivat kuuluvasti kyllä. ഏകദേശം 40 കൊല്ലത്തോളം ക്ലീൻ ചെയ്യാൻ ഒരു എന്താ പറയുക മനുഷ്യ സ്പർശം പോലും ഏൽക്കാത്ത സ്ഥലത്താണ് ഇപ്പോൾ ഇവിടെ വേസ്റ്റ് എടുത്തുകൊണ്ടിരിക്കുന്നത്. ഈ മഹത്തായ ഇതിൻ്റെ അകത്ത് പങ്കെടുക്കാൻ കഴിഞ്ഞത് അമ്മയുടെ അനുഗ്രഹവും അത് ഈ അമല ഭാരതം പരിപാടി തുടങ്ങിയ കാലം മുതലേ ഇതായിട്ട് പങ്കെടുക്കണമെന്ന് ആഗ്രഹം ഉണ്ടായിട്ട് ഇങ്ങനെ നടക്കുകയായിരുന്നു. ഇത് വന്നപ്പോൾ ഇത് വളരെ വലിയൊരു മഹത്തായ കാര്യമാണെന്ന് തോന്നിയതുകൊണ്ട്
വളരെ പെട്ടെന്ന് തന്നെ ഇതിനകത്തേക്ക് ഇറങ്ങി തിരിച്ചാണ്. That I might look anywhere when I'm travelling and there might be a mess. And I want to clear it up, but I know that it's going to take more energy than I've got because it's only me. But if a group of people, if I have some friends with me who do it, it's done in no time. And the energy there is right from the heart. Vuoden 2011 marraskuussa, kun Amma itse oli syleilemässä lapsiaan Euroopassa, 5000 hänen lastaan kotona Intiassa laskeutuivat, vai pitäisikö sanoa nousivat, Sabarimalaan. Pampajoelta, Kukkulan juurelta koko matkan vuoren huipulle. Parveilivat kuin heinäsirkat, mutta ei niin kuin kirous, vaan niin kuin siunaus. It was like standing on a mountain of garbage. You didn't know how many meters down it would continue either. And okay, this is the area you are supposed to clean, and you look over there, and everybody stood kind of quiet and looking down on this tremendous amount of garbage. And then we just decided, okay, now we have to start. So you just bend down and you take a piece of plastic and you put it somewhere. And Ja kun työläiset lopettivat, mikä ennen näytti tältä, päättyi näyttämään tältä. Ja mikä alkoi tällä tavalla, päättyi tällä tavalla. Mikä joskus oli sopivaa villisijoille, oli nyt kelvollinen pyhiinvaeltajille. Ja mikä ennen oli roskilla pilattu metsä, oli jälleen kerran pyhälehto. Vapaaehtoistyöntekijät pitivät Amman lupauksen. Heillä oli lopussa yli 50 000 säkkiä jätteitä lajiteltuina kierrätettäviin ja ei-kierrätettäviin pois kuljetettavaksi. Jäljelle jäi aareittain kauniisti puhdistettuja avoimia tiloja, polkuja ja viidakkoa. Kaikki tämä 3 päivässä ja ilmaiseksi. Vuoden 2012 maaliskuussa Keralan korkein oikeus asetti määräajan. Pampajoen täytyy olla puhdas ennen pyhiinvaelluskauden avausta. Tämä käsky annettiin 10 päivää ennen kauden alkua. Jälleen kerran Ammalta kysyttiin ja jälleen kerran hän lähetti lapsensa. Ja jälleen kerran Amman lapset pitivät hänen lupauksensa. അപ്പോൾ ഇന്നലെ
രാവിലെയാണ് ആശ്രമത്തിൽ നിന്ന് അമ്മ പറഞ്ഞതായിട്ട് ചങ്ങനാശ്ശേരി ആശ്രമത്തിലെ നിഷ്ഠാജി അമ്മ പറയുന്നത് ഇങ്ങനെ സേവനത്തിന് പോകണം, ശബരിമലയിൽ സേവനം ഉണ്ടെന്ന് പറയുന്നത്. നമ്മളിവിടെ സേവനം ചെയ്യുന്ന പമ്പാ നദി ഏറ്റവും മലിനമായിട്ട് അങ്ങോട്ട് നോക്കിയാൽ കാണാം. അവിടെയെല്ലാം ഈ തുണികളും അതും ഇതുമെല്ലാം കണ്ടമാനം നിറഞ്ഞിട്ട് ഒരുമാതിരി സ്മെല്ലും എല്ലാം കൂടെ ഒരു രക്ഷയില്ല. അപ്പം അമ്മയുടെ മക്കൾ അതെല്ലാം വളരെ സന്തോഷത്തോടു കൂടി ആ കൈകൊണ്ടും കാലുകൊണ്ടും ഒക്കെ വാരി വാരി അതെല്ലാം സ്വന്തം നമ്മുടെ നമ്മുടെ സ്വന്തം പോലെ തന്നെ മാലിന്യം എന്നുള്ള ഒരു ഇതൊന്നും ഇല്ലാതെ തന്നെ അത് വാരി കരക്കോട്ട് സഞ്ചിക്കകത്തെല്ലാം നിറച്ച് വെക്കുകയും. Vapaaehtoiset olivat lannistumattomia. He eivät pelkästään käsitelleet sitä jäteallasta, mikä Pyhästä Pampajoesta oli tullut, mutta myös joen penkat ja joille johtavat portaat. Ja tässä Saparimalan alemmassa osassa olevan metsäisen alueen. Vain 2 päivässä ja yössä vapaaehtoistyöntekijät onnistuivat kohtaamaan nämä järkyttävät ja tähän asti laiminlyödyt terveysvaarat. He aloittivat raivaamaan ja keräämään, siivoamaan ja kantamaan pois siihen asti, kunnes he voivat katsoa ympärilleen ja nähdä raikkaan puhtaan maailman. Ja joen, joka jälleen inspiroisi pyhiinvaeltajia. വളരെ മോശമായി കിടന്ന ആറാണ്. പിന്നെ മുഴുവൻ നമുക്ക് ഇറങ്ങാൻ പറ്റാത്തൊരവസ്ഥയായിരുന്നു. ഇപ്പം ഇത് പഴയതുപോലെ നല്ലൊരു നമ്മളെ ഒരു പുണ്യനദിയല്ലേ, അപ്പോൾ അതാക്കാൻ കഴിഞ്ഞു. അതിൽ ശരിക്കും മനസ്സ് ഭയങ്കര ആനന്ദത്തിലാണ്. Yhteensä 5 päivää ja yötä. Yli 5000 vapaaehtoista ja Saparimala on muuttunut. Mutta onko Saparimala jälleen yhtä likainen ensi vuonna? Täytyivätkö Amman lapset kutsua taas takaisin ja takaisin? Tavallaan kuin tarpeen vaadittaessa kutsuttava siivouspalvelu. So the whole pilgrimage was covered and protected and held in Amma's grace. Amma's grace covered all of us. But the government shouldn't misunderstand that Amma's grace is a substitute for their hard work and responsibility and management of keeping that holy place clean. Rahalla ei ehkä olisi voinut ostaa sen kaltaista työvoimaa, jota oli mukana tässä ensimmäisessä syväpuhdistuksessa, mutta nyt tehtävä oli erilainen, sen ylläpitäminen. അത് ഒരു പുതിയ ആശയമായി കൊണ്ടുവന്ന് അവതരിപ്പിച്ചപ്പോൾ അതിനോട് നിങ്ങൾ കാട്ടിയ റെസ്പോൺസ് യഥാർത്ഥത്തിൽ നമുക്ക് ഇതാണ്. ഗവൺമെന്റ് പണം കൊണ്ട് എന്തെങ്കിലും ചെയ്യുക എന്നതല്ല. ഗവൺമെന്റ് തരുന്ന പണം അത് ഏറ്റവും നല്ല ഒരു ആശയം എങ്ങനെ ഫലപ്രദമായി നടപ്പിലാക്കാൻ. Täydellä sormustimella temppelin vakaasti lisääntyviä tuloja, roskalaatikoita, joita on jopa erivärisiä lajittelua varten, voidaan pitää saatavilla ja ylläpidettyinä. Vain muutama viikko vuoden 2011 marraskuun ison siivouksen jälkeen Metsäpalvelu nosti tiettyjen muovisten vesipullojensa takaisinostomaksun 1 rupiasta 2 rupiaan, noin 1 senttiin. Asiat ovat menossa parempaan suuntaan. Yeah, you come back next year and there's a chance things might have changed, things might not have changed. I really don't know, but I think the real change is what happens inside me. You know, I changed, and hopefully the 5,000 others who went with me for the cleanup also had a similar change inside themselves. And hopefully this cleanup inside will spread and things will change for the good. Kuvittele, että pyhiinvaeltaja, joka on 41 päivää kutsunut muita olentoja ja kaikkia luonnon osia svameiksi, yrityksessään nähdä jumaluuden kaikessa. Kuvittele, että tämä pyhiinvaeltaja, joka kiipesi vuorelle kantaen päänsä päällä, niin kuin tapana on, hänen irumudiaan, paketillista lahjoja jumaluudelle. Kuvittele tämä pyhiinvaeltaja laskeutumassa hänen darshaninsa jälkeen huipulta, kantaen päänsä päällä erilaista irumudia. Pakettia, jossa on hänen kaikki tyhjät vesipullonsa, keksien käärepaperit, lääkepullot ja ehkä vielä muutkin paikalta löytyneet roskat. Uusi tapa, mutta niin kuin se vanhakin, lahja jumaluudelle kaikessa. Ja lahja luontoäidille ja kaikille hänen lapsilleen. Ja Sabarimala
Se voidaan pitää yhtä puhtaana kuin palvojan sydän. Swami Sharanamayappa, Sharanam Sharanamayappa, Swami Sharanamayappa, Sharanam Sharanamayappa, Swami Sharanamayappa, Sharanam Sharanamayappa.